Me ollaan nyt täällä Liltervon mökillä, isä, sun rakentamassa upeassa talossa. Ja muisteletko vähän nyt mun kanssa sun nuoruutta ja lapsuutta? Katsotaan muistuu. Eli kerro ensin sun lapsuudesta, millaista aikaa se oli? Mä olen syntynyt 1948 Joensuussa, Joensuun keskussairaalassa ja olin kolmas meidän lapsista. Harri oli mua 3 vuotta vanhempi ja Ossi oli mua vähän reilu 2 vuotta vanhempi. Ja mun vanhemmat, äiti ja isä olivat junanlähettäjiä Viinijärven rautatieasemalla. Ja asuimmekin siinä aika lähellä sitten VR:n asunnoissa. Siitä alkuajasta ei juurikaan tietysti muista, mutta ehkä semmoisia ensimmäisiä muistoja alkaa olla 2-3-vuotiaasta. Se oli kiva yhteisö, missä me asuttiin. Sitä sanottiin kasarmiksi sitä taloa. Siinä oli näitä VR:n työntekijöitä 4 perhettä. Ja meillä oli siis kaikilla sitten seuraa toisistamme. Tontin Pekka oli mun parhaita kavereita siinä. Ja hänen kanssa sitten ihan jo pienestä pitäen oltiin siinä yhdessä, kun samassa pihapiirissä kerran oltiin. No miten sun päivät kuluu silloin, kun sä olit lapsi? Mitä sä teit? No tietysti se oli leikkimistä siinä pihapiirissä, mutta mulla oli ihan lapsesta saakka semmoinen aikaisin heräämisen tapa. Varsinkin talvisin mulla jää mieleen ihan 5-6-vuotiaasta, että mä keitin kahvit valmiiksi isälle ja äidille ja sitten kun veljetkin alkoi heräämään. Ja puuhellalla käytin tuohia, koivun tuohia, niillä sai hyvin syttymään ja sitten sitä koivua poltettiin siinä. Se oli semmoinen päivän aloitus siinä ja kun en tietysti ollut vielä koulussa silloin 5-6-vuotiaana, vasta 7-vuotiaana, niin sitten vaan odotettiin, että siinä ihan lapset alkaa heräämään ja tämä Tontin Pekka, mun paras lapsuuden ystävä, niin hänen kanssaan me keksittiin sitten monenlaista, jos oli talvi, niin niitä lumileikkejä, hiukan hiihdettiinkin ehkä. Sitten kun tuli niitä niin sanottuja hankikantoja, puhuttiin hankiaisista, niin sitten me käveltiin tai hiihdettiin ja vähän myöhemmin niin jopa polkupyörällä ajettiin niitä hankia pitkin ja sehän oli tosi hauskaa, että sellaista ei enää tänä päivänä juurikaan täällä näe. Ehkä pohjoisessa jossakin, mutta ei siellä Itä-Suomessa eikä varsinkaan että täällä etelässä. No mä muistan, että sä oot kertonut meille just Tontin Pekan ja sun seikkailuista jotain hauskoja tarinoita, liiterin täyttökisaa ja muuta, niin voisitko sä kertoa jonkun niistä? Tai vesiletkun katkaisut? Joo, no ehkä kun se liittyy siihen hellan sytyttämiseen ja tuleen hellassa ja keittämiseen ja näin päin pois, niin me sitten Pekan kanssa käynnistettiin semmoinen kilpailu, nimittäin se paikka, missä me asuttiin, niin se oli vastapäätä semmoista halkolaania, jossa annettiin vetureille puita. Siihen aikaan veturit käyttivät siellä päin paljon puita, olivat siis höyryvetureita. Ja kun heräsin aikaisin aamulla, niin aika usein ensimmäisenä puin sen verran päälle, että juoksin siitä vaan radan yli sinne radan toiselle puolelle hakemaan niitä tuohia, joita sieltä aina jäi yli, kun niitä veturipuita täytettiin. Niitähän nämä miehet, jotka teki sitten niitä veturipuita, niin eivät he niitä enää sieltä keränneet, vaan ne sitten jäivät sinne lojumaan ja niitä sai käydä sieltä hakemassa. Ja niin me sitten sen Pekan kanssa tehtiin semmoinen kilpailu, että kumpi saa omaan liiteriinsä enempi niitä tuohia.
Ja siinä tietysti kesti aikaa ennen kuin sitten todettiin, että no nyt katsotaan. Ja sitten mentiin sinne Pekan liiteriin katsomaan. Ja Pekka tietysti oli kauhean innoissaan ja katsoi, että kuinka paljon täällä on. Ja niinpä se on tosi paljon. Ja sitten kun mentiin sinne meidän liiteriin, niin me ei voitukaan mennä sinne sisälle, kun se oli niin täynnä niitä tuohia, että hyvä, että sinne askeleen voi ottaa. Ja Pekka katseli ihmeessä, että oho, taisi voittaa. Sillä kertaa kävi sitten tällä tavalla. No sitten ehkä hiukan myöhemmin, niin siinä hyvin lähellä sitä meidän asuinpaikkaa, niin oli tämmöinen vesitorni, josta annettiin höyryvetureille vettä. Ja varsinkin talviaikana niin sieltä sitten saivat lähiasukkaat käydä hakemassa myöskin vettä. Ja muun muassa semmoinen yksi maanviljelijä ja karjanpitäjä, niin hän haki sitten hevosreellä. Isoja tynnyreitä hänellä oli siinä, kun tietysti se karja kulutti paljon vettä. Ja kun hän sitten kuljetti niitä, niin me monta kertaa haluttiin, että me mentäisiin sinne hevosen jalaksille, reen takajalaksille vähän niin kuin ottamaan kyytiä, mutta tämä ei tykännyt tämä mies siitä ollenkaan, vaan hän monta kertaa jopa oias perillä vähän heilautti sieltä, lähtekää sieltä pois. Ja meitä se tietysti harmitti ja kerran me sitten Pekan kanssa päätettiin, että nyt tämä peli sai loppua. Ja hän jätti aina, tämä vedenhakija, niin hän jätti semmoisen vesiletkun, jonka hän kiinnitti sinne vesijohtoon ja sai sillä tavalla sitten helposti täytettyä ne tynnyrit siellä reessä. Ja me hakattiin kirveellä se ihan pieniksi pätkiksi. Ja sitten kun hän seuraavan kerran oli tullut, niin oli tietysti kovin ihmeessä, että mitäs tämä oikein on. Ja ehkä niitä pätkiäkin jäi sinne vähän, mutta se oli meillä, että kun et kerran anna kyytiä ja hevosen ohjaksia annat meille, niin me annetaan tämmöinen leikki. Ja siitähän tietysti tuli aika iso juttu, että tämä Niko etunimeltään, niin hän tuli sitten kovin vihasena sinne ja tietääkö kukaan tällaisesta. Ja no sitten tietysti niin kaikkia niitä sen kasarmin lapsia vähän kyseltiin ja lopulta se sitten selvisi, että minä ja Pekkahan siellä oltiin. Jaakko ja Pekka. Joo, siitä tuli sitten aikamoiset tuperapinat ja isähän sitten joutui tietenkin sen letkun korvaamaan. Ja siitä sitten riitti pitkäksi aikaa, että ei näin saa toimia. No kun mainitsit isän, niin minkälaisia sun äiti ja isä kasvattajina? Miten he kasvatti ja onko jotain jäänyt oppeja mieleen tai muuta? Niin kun isä, hän oli syntynyt 1912 ja tämä oli siis sitä 50-luvun alkua sitten se mun ihan lapsuus. Niin hänkin oli sitten jo tietysti jo hyvässä niin keski-iässä siinä. Ja hänellä oli harrastuksena pesäpallo. Hän oli sen Viinijärven kylän pesäpallojoukkueen syöttäjänä. Ja innokas siinä monella tavalla. Ja sitten toinen harrastus hänellä oli kuorolaulu. Että sitä hän harrasti siellä kylän kuoron mukana. Äiti taas oli enempi kotiäiti, tosin hän teki lähes samaa työtä mitä isä. He tekivät kolmivuorotyötä. Ja aika usein se kävi sillä tavalla, että vaan toinen oli kotona ja toinen oli töissä. Mutta se oli sen verran iso kuitenkin se Viinijärven asema, että siellä oli useampia henkilöitä, siis mun vanhempien lisäksi. Että sattui sitten sellaisiakin aikoja tietysti, että se oli yhdessä. Mutta se äidin vapaa-aika sitten tahtoi vaan enempi kulua siinä perheen hoidossa. Isä tietysti hoiti lämmitystä. Siihen aikaan oli jokaisessa asunnossa puulämmitys. Että sähkö oli sen verran kallista eikä ollut varmaan mitään kunnollisia lämmittimiäkään. Että sitä riitti sitä puukantoa ja yhden lämmitystä kovasti. Että sellaista.
Mutta semmoista kiireistä arkea se tietysti molemmillakin oli. Vuorotyö, 3 kasvavaa poikaa siinä touhusivat ja sitten 51 syntyi meille tytär Tuija. Meillä on 3 vuotta hänen kanssa ikäeroa, että meitä oli sitten 4 jo siinä. Ja sitten vielä 50-luvun ihan lopulla niin syntyi meidän nuorin Ilkka. Että meillä on hänen kanssa lähes 10 vuotta ikäeroa siitä. Oliko se lapsuudessa niin kuin sisarusten kanssa paljon? Olitko jonkun kanssa läheisempi tai näin vai enemmän kavereiden kanssa? Mä luulen, että mä olin enempi kavereiden kanssa. Meillä oli kuitenkin sen verran ikäeroa, että jokaisella oli vähän niin kuin omat kaverit. Silloin siinä kyläyhteisössä oli niin paljon niitä lapsia, että sieltä löytyi jokaiselle kaveri. Tietysti joskus me nuoremmatkin päästiin niiden vähän vanhempien leikkien mukaan, varsinkin talvella, kun rakennettiin lumilinnoja. Mehän tehtiin ihan semmoisia 2-kerroksisia linnoja. Ja sitten tietysti siihen liittyy monenlaista, muun muassa sellainenkin, että toisella puolella kylää olevat pojat oli vähän niin kuin katkeria siitä, että nuo saa tuommoisia linnoja tehtyä, ja nehän kävi hajottamassa niitä välillä, ja sitä sitten vähän tavallaan taisteltiin, että ei näin saa tehdä. Mutta tällaista se sitten oli. Pääasiassa oltiin kyllä ihan koko kylän poikien kanssa sillä tavalla yhdessä, että tällaista. No mitä, onko sinulla jotain muistoja sun isovanhemmista? Olitteko te heidän kanssa miten tekemisissä? Joo, mun isovanhemmat, silloin kun mä olin tosiaankin ihan alle kouluikäinen, niin he asuivat Pohjanmaalla, Etelä-Pohjanmaalla Myrkky-nimisessä kylässä. Ja mun äidin isä, ukkini, hän oli siellä Myrkyssä asemamiehenä. Hän oli ollut sitten jo siellä Karjalassa samanlaisessa työssä, mutta sitten kun Suomi menetti sen Karjalan, niin he siirtyivät sinne. Mun nuorin vanhemman veljen Ossin kanssa me oltiin aika monena kesänä siellä sitten ihan pari kuukautta mummin ja ukin hoidossa. Sieltä tietysti jäi monenlaisia asioita mieleen. Mun mummo varsinkin, hän oli helluntai-seurakunnan jäsen ja siellä oli tämmöinen helluntai-rukoushuone ja hän joskus tahtoi ottaa sinne mukaan ja kun ikä oli vielä alle kouluikä, niin ne oli kauhean pitkästyttäviä ja pitkäveteisiä ne jutut, että siellä kyllä teki mieli mennä nukkumaankin välillä, mutta kyllä nekin sitten vaan kestettiin. Ja siellä muuten opin sitten ajamaan polkupyörällä. Lähti siitä asemanseudulta tie sinne kylän keskustaan. Ja siellä oli jonkunlainen mäki. Se tuntui silloin lapsena kovin suurelta. Sitten kun myöhemmin kymmenien vuosien jälkeen kävi siellä, niin ei siellä oikeastaan mitään väkeä ollutkaan. Se Pohjanmaahan on aika tasasta, mutta kuitenkin tällä tavalla. Että se oli semmoista. Siinä oltiin se kesä 2 kuukautta hyvinkin tiiviisti. Sitten myöhemmin, kun ukkini jäi eläkkeelle siitä työstä, niin he muuttivat sinne Viinijärvelle ja hankkivat talon siitä Taipaleenjoen varresta. Siellä sitten aika usein kanssa oltiin. Ja se oli semmoinen vähän myöskin surun tapaamispaikka sitten monta kertaa, että äidin sisarukset tuli sinne ja sitten nähtiin sekkuja. Niin. Muistatko tai onko sä kuullut, että miten sun vanhemmat on aikanaan tavannut? Joo, semmoinen muistikuva minulla on, että he ovat tavanneet sota-aikana samalla työmaalla. Eli mun isäni oli jo varsinaisesti junanlähettäjä. Silloin Viipurissa koulutettu siihen tehtävään ja sitten sota-aikana tietenkin tarvittiin, että se junaliikenne kulkee, niin hän palveli sitten tässä tehtävässä sodan aikana, eli oli siellä junanlähettäjänä. Ja mun äitini, joka oli isäni 10 vuotta nuorempi, niin hän oli myöskin päässyt sitten VR:lle tämmöiseksi harjoittelijaksi
nimenomaan sen sota-ajan takia, kun tarvittiin henkilöitä sinne junalähetykseen ja he tapasivat näissä tehtävissä sitten ja siitä sitten asia kehittyi sillä tavalla, että he menivät naimisiin ja iso perhe sitten syntyi. Oliko se teidän lapsuuden koti, niin oliko se koko ajan se sama talo siellä Viinijärvellä? Se ei ollut koko ajan sama talo. Me oltiin siinä niin sanotussa kasarmissa ihan sinne saakka, kun mä menin ekaluokalle kansakouluun ensimmäinen luokalla 7-vuotiaana. Mutta sitten me muutettiin siinä aika pian sinne asemalle, ihan sen asemarakennuksen yläkertaan. Siellä oli isompi asunto meille ja se oli tietysti vanhemmille hyvä, että ei ollut mitään työmatkaa sinne, kun käveli vaan portaat alas ja pääsi sinne omalle työmaalleen. Ja sitten toisaalta, kun mulla se koulukin alkoi siinä, niin mulla oli tosi lyhyt koulumatka sitten. Minkälainen se oli se lapsuuden koti? Tämä kasarmiasunto, se oli kohtuullisen pieni. Suht sota-ajan jälkeen ei mitään isompia asuntoja ollut. Muistaakseni meillä oli 2 makuuhuonetta siinä ja olohuone. Meitä oli kuitenkin sitten siinä 4 lasta. 4 lasta sitten. Mutta ei siinä mitään. Ulkovessat oli, ei silloin mitään sisävessoja ollut. Se oli tämmöistä. Mutta sitten kun me muutettiin sinne aseman yläkertaan, niin kuin sanotaan, niin siellä oli sitten jo vessa ja siellä oli tosi monta huonetta. Se oli iso tilava asunto. Sielläkin jouduttiin vuosikausia niitä uunia itse lämmittämään, mutta sitten jossakin vaiheessa, ehkä siellä kun oli vähän toisella 10, niin sinne tuli keskuslämmitys. Se oli sitten jostain ihan 60-luvun loppua. Niin. Että sillä tavalla. Mutta siinä sä asuit sit niin pitkään siinä aseman yläkerrassa, kunnes sit muutit pois. Kyllä, joo. No sitten kouluvuosista. Mites muistat kouluajoista? Joo, se kansakoulu alkoi mulla tosiaankin sieltä kasarmiasunnosta. No siitä ei ollut kuin semmoinen noin kilometrin matka ja sehän oli tosi lyhyt sitten. Siellä kansakoulussa tietysti tuli sitten jo tuttuja kavereita. Pesosen Markku oli yksi, jonka kanssa oli monenlaista. Hän oli muun muassa sitten meidän Hannen kummi. Kummia ja sillä tavalla, että sitten siellä joitakin asioita tietysti tulee mieleen. Se oli aika puutteellista aikaa kuitenkin se 60-luvun, 50-luvun loppu. Ja lapset tuli sinne kouluun aika kaukaakin, että saattoi olla yli 5 kilometriä matkaa. Ja sitten kaikenlaista siellä vähän kiusaamistakin tietysti tapahtui. Ja muistan sellaisen, tämä ei ollut ihan siinä ykkösluokalla, mutta kuitenkin siellä oli tämmöinen mustalaispoika. Silloin sanottiin mustalaiseksi, nyt ei enää sanota. Ja sitä aika moni kiusasi ja muistan kerrankin, kun hän siellä sitten välitunnilla oli piiritettynä talon seinää vasten ja muut tuli siinä ympärillä ja kiusasivat. Ja jotenkin mulle vaan tuli semmoinen olo, että ei nyt sitä Penttiä kiusata. Ja menin sanomaan, että nyt ei enää kiusata. Niin. Hyvä. Ja jostain syystä ne uskoi sille silloin. Se oli sinänsä ihan niin kuin jopa erikoista, että mustalaislapsi oli koulussa, kun mustalaiset ei yleensä edes kouluun lähettänyt lapsia. Niin. Mutta hän sitten vaan kävi sinnikkäästi koulussa. Sitä en muista, mikä hänen menestyksensä oli, mutta kuitenkin siellä oli mukana. Tykkäsitkö sä koulusta? No,
sanotaanko näin, että siinä alaluokillahan se meni ihan kivasti, mutta mua ei se koulunkäynti niin kauheasti innostunut. En ollut mitenkään hyvä oppilas. Mä en siihen keskittynyt. Niin. Joo. Mitä sulla oli enemmän sit mielessä? No, ne oli ne kaikki muut touhut siellä kavereiden kesken ja sillä tavalla. Että siis se koulusta kiinnostuminen tuli vasta oikeastaan sen jälkeen, kun kansakoulut tuli käyty. Niin. No mitäs harrastuksia? Teillä oli niitä leikkejä. Oliko sinulla jotain sitä oikein harrastusta silloin lapsuusaikana? No oikeastaan ne oli semmoisia tavanomaisia kesällä uintia. Se oli kohtuullisen lähellä semmoinen Taipaleen joki, jonne me sitten joko käveltiin tai pyöräiltiin. Ja siellä oli iso joukko kylälapsia. Se oli niin kuin se kesällä se tosi niin kuin hyvä harrastus. Talvella oli hiihtäminen ja sitten ne lumilinnojen teko ja odottaminen sitä, että tulee semmoinen hankikanto. Silloin joko hiihdettiin siellä kantavan hangen päällä tai ajettiin polkupyörillä. Ne ihan pitkiä retkiä. Että ne oli niin kuin sellaisia kavereiden kanssa yhdessä touhuja. Niin. Mutta ne ei juurikaan ollut mun veljiä, kun meillä oli muutama vuosi kuitenkin ikäeroa, niin sitä mun ikäluokkaa siinä oli ja näin me sitten kaikki oltiin vähän jokainen oman ikäluokan kanssa. Niin. Se oli sellaista. Oliko teillä muuten koskaan lemmikkejä? Oli. Meillä oli silloin, kun me asuttiin siellä kasarmilla. Meillä oli kissa, jonka nimi oli Kekku. Kekku. Minkä värinen se oli? Semmoinen kirjava, harmaa, vähän valkoista ja tällä tavalla. Vähän maatiaiskissa, mutta hyvin kotiutui siihen. Ja vaati sen oman paikkansa siellä ja kyllä me kaikki siitä tykättiin. Niin. Silloinhan oli myöskin monta kertaa hiiriä asumassa. Että Kekku piti hyvän huolen siitä, että hiiret ei alkanut juhlimaan. Niin. No, miten sitten koulun jälkeen, kun koulu päättyi, niin mitkä sun suunnitelmat oli sitten? Ihan silloin jo koulun viimeisillä luokilla, niin mä olin kesäisin töissä. Pääsin semmoiseen hommaan, että kun silloin oli paljon rautatien rakentamista, parannettiin ratoja ja tarvittiin sitten sinne soraa. Ja sinne Viinijärven lähellä oli tämmöinen iso sorakuoppa ja pääsin sinne jo ihan 15-vuotiaana poikana. Vähän allekin jopa semmoiseksi niin sanotuksi ramppipojaksi, eli niitä junanvaunujen sivuja piti kiinnittää, kun niiden sivujen aukaiseminen vapautti ne hiekat sieltä aina sitten sinne paikkaan, mihin sitä haluttiin. Mutta siellä ei ehditty sitten niitä kiinnittämään, niin pääsin sitten semmoiseen hommaan. Ja siinä olin varmasti sitten 2 vuonna. Ja sitten ehkä siinä 15 jälkeen, kun koulut oli sitten jo käyty, niin olin sen verran innostunut kuitenkin siitä VR:n hommasta. Se oli ihan siis tämmöistä työmiehen työtä, että pääsin sellaiseen raiteen tukemiskoneen porukkaan töihin ja siinä oli tämmöinen etuvaunu, jossa etuvaunussa annettiin sille koneelle semmoisia korkeustietoja ja sitten se kone nosti rataa aina just siihen, mikä se etuvaunu oli antanut sinne. Ja sitä työtä sitten tein varmasti sen kesän ja pitkälle syksyyn, mutta siinä sitten alkoi kiinnostamaan yksi toinen juttu, eli veturimiehen ura. Sitten pääsin semmoiseen kokeeseen, jossa näitä veturimiehiä haettiin ja onnistuikin siinä sillä tavalla, että pääsin sitten Hyvinkään konepajakouluun
joka valmisti sitten veturinlämmittäjiä. Ja se tietysti tarkoitti sitä, että sitten ihan nuorena poikana niin muutin sinne Hyvinkäälle. Sehän oli pitkä matka sitten kotoa Viinijärveltä pois ja itsenäistymisen alku. Eli mikä ikäisenä? Mä olin siinä vähän vajaa 16-vuotias. Se oli tosi mukavaa aikaa. Ja sitten se koulunkäyntikin alkoi tietysti siinä kiinnostaa, että veturin lämmittäjänä en sitten ehtinyt oikeastaan olla valmiina veturin lämmittäjänä kuin 1 vuoden. Tässä jo mennään vähän niin kuin edellekin, eli sitten mä olin jo tavannut tulevan vaimoni. Kyllä. No sitten vähän seurustelusta. Onko sulla ollut paljon seurustelukumppaneita ja milloin tapasit äidin? No silloin nuorena oli pari seurustelukumppania. Ne oli semmoista niin kuin nyt nuorella voi olla. Mutta äidin Ullan tapaaminen oli sillä tavalla, että olin jo sitten sieltä Hyvinkään konepajakoulusta siirtynyt Joensuuhun veturin lämmittäjäksi tai oikeastaan lämmittäjäoppilaaksi, koska siihen konepajakouluaikaan silloin tämmöinen harjoitteluaika ja se sitten tuli mulla sinne Joensuun varikolle. Ja se oli varmastikin vuosi 1968. Mä olin itse asiassa ollut siinä jo armeijassakin Kontiorannassa ja sieltä Kontiorannasta päässyt pois ja sitten se veturinlämmittäjä homma jatkui siellä Joensuussa. Ja se oli 68-69 vuoden vaihde, niin olin sitten vaan jostain syystä ajatellut, että menenpä katsomaan illalla, että minkälaista elämää se oli ihan, taisi olla se uuden vuoden aatto tai uuden vuoden päivä, niin katsomaan, että minkälaista iltaelämää se on. Ja menin sitten yhteen semmoiseen tanssipaikkaan ja siellä sitten kuinka ollakaan, niin tapasin Ullan. Siitä oikeastaan meillä käynnistyi semmoinen suhde, joka johti avioliittoon. Sä olit 20. Ei, mä olin kun se oli, niin mä olin 20, kyllä. Mä olin 20 hiukan yli. Joo. Ja miten teidän tapailu sitten oikein alkoi? Te vaihdoitte puhelinnumerot tai miten siihen aikaan tehtiin? Ei ollut vielä kännyköitä. Ullahan oli just apin vuonna silloin, että hän kirjoitti sitten sen vuoden keväällä, 68 keväällä. Ja no siinä sitten tavattiin ja kesällä tietysti, niin me oltiin usein siellä Ullan vanhempien kesämökillä Kuorimalla, joka sitten tuli meidän perheelle kaikille hyvinkin rakkaaksi paikaksi. Sitten kun Ulla oli ylioppilaaksi valmistunut, niin hän sitten mietti, että miten se nyt tästä oikein jatkuu. Ulla sitten vaan kertoi, että hän on haaveillut, että olisi kiva käydä Turussa ja vaikka opiskelupaikkaa sieltä. Sitten sitä lähdettiin selvittämään se sitten johti siihen, että mä ennen kuin se kesä oli sitten loppu, niin kysyin Ullan isältä, että sopiiko se, että me Ullan kanssa muutetaan Turkuun. Niin kysyit ukilta siihen? Kysyin ukilta ja me oltiin siinä jo menty kihloihin Ullan kanssa. Puolessa vuodessa? Puolessa vuodessa, joo. No sen verran me oltiin sitten Ullan isän kanssa jo ehditty tutustua, että hän sitten antoi suostumuksensa. Niinhän me sitten vaan muutettiin Turkuun ja Ulla aloitti sitten Turun yliopistossa opiskelut ja minä sain siirron sinne Turkuun veturimieheksi, veturinlämmittäjäksi. Ja
sitten itse asiassa mullakin se kouluasia alkoi kiinnostamaan sillä tavalla, että mietin, että jospa sitten jatkaa sitä koulunkäyntiä vähän ja niinhän sitten kävinkin silloin 69, kun me muutettiin sinne Turkuun, niin pääsykokeessa Turun tekniseen oppilaitokseen koneemestarin opintosuunnalle. Ja pääsin ja aloitin sitten seuraavana vuonna siellä ja Ulla jatkoi siellä yliopistossa. Ja me asuttiin sitten Vasaramäessä semmoisessa pienessä yksiössä, josta meillä kummallakin oli kohtuullisen lyhyt matka työpaikoille, Ullalle sinne opiskeluun ja muulla sitten työpaikalle. Sillä tavalla se vaan sitä aika nopeasti kävi. Että. Ja minä vuonna te menitte sitten naimisiin? Me mentiin sitten vuonna 1971 naimisiin Joensuussa. Just. Joo. Kyllä vaan. Et molemmat oltiin vielä koulutiellä siinä sitten. Että mulla oli tosi hyvä, että aina ne koulun loma-ajat, mulla oli työtä siellä Turun veturivarikolla. Ensin veturimiehenä ja sitten menin siellä toimistossa. Siellä oli semmoinen konepajan päällikkö, jonka kanssa me jotenkin siinä tutustuttiin ja hän sitten halusi, että tulette tänne näihin hommiin vähän ja katsomaan, että mitä siinä on. Niin. No miten te kotiuduitte Turkuun? No se ensimmäinen vuosi oli Ullalle kyllä tosi raskas, että hän ei viihtynyt mitenkään. Tosin hän sai silloin semmoisen opiskelukaveri sieltä yliopistolta, kun hän nimittäin vuoden kuluttua vaihtokin opettajakorkeeseen, ei jatkanutkaan sitä saksan opiskelua. Silloin alkoi ne näkymät olla sellaisia, että ei saksan kielen opettajille tule olemaan jatkossa työtä, koska englanti valtaa niin paljon alaa. Malilan Kissu oli se hänen hyvä ystävänsä ja siitä Ulla alkoi pikkuhiljaa niin kuin toipumaan siitä koti-ikävästä tämä Kissu oli ihan perusturkulainen, mutta tosi hyvä lämmin ihminen ja hänen miehensä myöskin. Ja me ollaan ihan perhetuttuja vielä nytkin. Että se oli sillä tavalla. Mulla ei ollut mitään ongelmia siinä, koska olin jo ollut vuosikausia kotoa poissa. Että se ei ollut mulle mikään juttu. Et siinä me vaan sitten Turkuun kotiuduttiin ja sitten meillä ensimmäinen lapsi syntyi Sasu 73. Niin. Joo. Missä te siinä vaiheessa asuitte? Me asuttiin siinä vaiheessa jo omassa asunnossa. Me oltiin saatu Arava-asunto. Se oli hiukan kauempana sieltä Turun keskustasta Runosmäessä 5 kilometriä matkaa, mutta ei se loppujen lopuksi meitä sitten haitannut. Se meni oikein hyvin. Et me oltiin vielä molemmat sitten koululaisia Ullan kanssa, kun Sasu syntyi. Mä sitten tosin jo seuraavana vuonna valmistuin ja Ulla sitten sitä seuraavana vuonna. Niin. Miten se onnistui yhdistää vauva ja opiskelut? Se vaan jotenkin meni, että ei siinä sitten sen kummempaa ollut. Niin. Sasu oli oikeastaan hyvin helppohoitoinen lapsi, että ei siinä ollut suurta. Ja sitten siitä vuoden kuluttua syntyi Hanne. Sitten syntyi Hanne, niin. 74 vuoden lopulla. Ja mitkä sun työkuviot oli siinä vaiheessa? Muuttuiko ne vähän? No sitten kun mä valmistuin sieltä Turun Tekusta, niin mullehan oli jo luvattu paikka sitten, että mä saan semmoisen veturimestarin paikan sieltä Turusta. Varikon päällikkö oli mua jo vähän kouluttanut niin kuin siihen ja sitten se oli se kevät siinä menossa ja koulukin päättymässä, niin menin sitten sinne töihin ja no, miten se tämä kuvio oikein, niin
tämä meni tämä varikopäällikkö vähän vaikeaksi ja sanoi, että kuule, että kun tilanne on nyt vähän muuttunut, että nyt tarvittaisiin Tampereelle. Se paikka olisikin Tampereella, mikä oli luvattu mulle sinne Turkuun. Ja no, sehän ei oikeastaan sitten mitenkään sopinut, koska Ullalla oli vielä opiskelut hiukan kesken ja meillä oli jo 2 lasta. Niin. Eihän se mitenkään käynyt sitten. Niin mä sitten sanoin, että mun täytyy vähän miettiä tässä, että mitä teen. Ja päätin sitten, että mä otan semmoista virkavapaata ja kysyin, että sopiiko se, että mä nyt vähän kattelin tässä muuta. Ja hän sanoi, että sopii, että otat virkavapautta vuoden ja mietit sitten, että tuutko vaan mitä teet. Ja silloin oli paljon työpaikkoja ja sitten Imatran voimalla oli Naantalissa tämmöinen höyryvoimalaitos ja siellä oli sitten siihen mun koulutukseen vastaavaa työtä. Menin sinne. Siellä oli iso vuosikorjaus menossa, niin pääsin siihen vuosikorjausporukkaan. Siinä sain semmoista praktiikkaa, joka vaadittiin siihen konemestarityöhön, jotta sai näitä paineastiapätevyyksiä ja sen sain sieltä. Ja sielläkin sitten luvattiin, että sitten kun saat tämän pätevyyden, saat täältä vuoromestarin paikan. Ja sehän tietysti olisi mulla ollut kauhean kiva tilanne. Sitten kun se oli se pätevyys aika selvä, niin menin sitten kysymään sieltä konttorin toimistolta, että nyt on paperi tässä, että miten se edetään sitten sen paikan kanssa. Siellä meni myös vaikeaksi tilanne ja sanottiin, että nyt on sillä tavalla, että Inkooseen just valmistuu uusi hieno höyryvoimalaitos. Siellä tarvitaan nyt kipeästi vuoromestrareita, niistä on puutetta. Niin. No, meillä oli tosiaan 2 pientä lasta kotona ja Ulla-opinnot kesken, eihän siitä mitään tule. Mä sitten sanoin, että mun täytyy nyt katsoa jotain muuta. Niin. Ja sitten taas nopeasti vaan joku vaihto ja yhtäkkiä huomasin lehdessä vaan, että on siinä Turun keskustassa niin Turun Kaakelitehtaalla vuoromestarin paikka vapaana ja hain sitä ja pääsin siihen. Niin. No se työ ei kyllä mua kauaa kiinnostanut, se oli vaan muutama kuukausi. Tosin siellä oli kyllä ihan hyvä muuten, mutta se työ sinänsä ei ollut mua kiinnostavaa. Niin. Ja sitten aloin taas katsomaan vaan nopeasti uusia paikkoja. Ja lehteä seurasin ja huomasin, että postiin haettiin tämmöistä työturvallisuustarkastajaa. Ja pistin paperit sinne ja kuinka ollakaan minut valittiin siihen. Niin. Ja se oli ehkä mun paras niin kuin työpaikkani koko mun urani aikana, koska siinä mä olin koko lopputyöelämäni. Niin. Siinä työssä. Siinä tietysti kehittyi monella tavalla ja tuli uusia haasteita, että posti, joka ei tuntunut ollenkaan mitenkään semmoiselta tekniseltä eikä kiinnostavalta siihen mun koulutukseen nähden, niin se osoittautui kyllä aivan upeaksi työpaikaksi. Niin. Sieltä sitten eläköidyin. Niin. Kyllä, ja kaikenlaisia koulutuksia kävit läpi ja se sun työkuvakin vähän muuttui. Kyllä, siellä oli jatkuvaa muutosta. Se oli se 70-luku, 80-luku, vielä 90-lukukin sellaista, että tuli kaikenlaista uutta työelämää. Ja sillä omalla alueella niin siinä sai olla niin kuin toteuttamassa niitä asioita. Niin. Sellaista. No teillä oli 2 pientä lasta. Oliko teillä äidin kanssa niin alun perin tai ennen kuin oli lapsia, niin puhuitteko te joskus sitten jo, että halutaan lapsia ja puhuitteko jostain lukumäärästä? Tai? Kyllä me ajateltiin, että me lapsia hankitaan, mutta se lukumäärä ei ollut mitenkään kiveen hakattu, että katsotaan kuinka tässä oikein mennään. Sittenhän loppujen lopuksi kävi niin, että me saatiin 4 ihanaa lasta. Ullallahan oli siinä yksi keskenmenokin sitten. Niin. Se oli muistaakseni sikotauti, mikä hänellä oli, ja se sitten aiheutti sen keskenmenon. Joo. No sitten tuli muutto Runosmäestä. Joo, me Runosmäessä, jossa me asuttiin Kaksiossa vuodesta 1975 lähtien. Ei kun hetkinen, aiemmin me jo asuttiin, koska Sasu oli syntynyt sinne Runosmäkeen.
Niin siellä me vaihdettiin sitten yhden kerran 2-3 ja sitten alettiin rakentamaan taloa siihen aivan Runosmäen läheisyyteen, Kärsämäen alueelle, omakotitaloa. Ja siihen me muutettiin sitten jouluna 80. Muutto tapahtui jännästi sillä tavalla, että Sasuhan oli sitten jo koulussa ja oliko Hannekin? Taisi olla Hannekin 70. Ei Hanne vielä ollut, Sasu oli koulussa. Ja Ulla meni lasten kanssa Sasu joulujuhlaan siellä Runosmäessä ja minä sitten yhden työkaverin kanssa niin muutin meidän tavarat sieltä Runosmäestä sillä aikaa sitten sinne Kärsämäkeen. Ja sitten kun koulun joulujuhla oli loppu, niin kävin hakemassa perheen sieltä sitten kaikki te 4 plus Ulla. Uuteen kotiin. Joo, ja ensimmäinen yö me vietettiin kaikki siinä meille vanhemmille nimetyssä makuuhuoneessa lattialla patiolla. Se oli kiva. Leena oli ihan vauva siellä. Leena oli ihan vauva. Niin hän täytti sitten seuraavana vuonna alkuvuodesta. Joo. Kyllä. No sitten vähän vapaa-ajasta ja mitkä on ollut sun mielihommia työn ohella, vapaa-ajan puuhat? No täällä Varsinais-Suomessa meren läheisyydessä on ollut tietysti tuo meri semmoinen kutsuva ja siihen meillä koko perheellä on ollut mahdollisuuksia, että vaikka silloin kun te olette ihan nuoria, niin meillä ei omaa venettä ollutkaan, mutta me oltiin siinä mielessä onnellisessa asemassa, että meidän naapurilla oli tämmöinen puljevene ja hän halusi, että joku kävisi sitä vähän ulkoiluttamassa ja sitten hiukan hoitamassa. Ja mua se kiinnosti kovasti ja sillä tavalla me päästiin koko perhe osallistumaan sitten tämän Saaristomeren luonnosta ja aina Ahvenanmaata myöten käytiin sen kanssa kulkemassa. Se nyt oli yksi semmoinen. Ja sä olit myös sillä postiveneellä paljon. Joo, se oli kans, eli siihen mun postityöhön liittyy tosi monia semmoisia mielenkiintoisia osa-alueita. Yksi osa-alue oli tämä Saariston postin jakelu, jossa oli tietysti vaaran paikkoja sitten erityisesti kelirikkoaikana. Ja siinä kehitystyössä sain olla mukana. Siellä tapahtui monenlaista hyvää, mutta oli hyvin ikäviäkin tapahtumia, mutta en mene niihin nyt sen enempää. Mutta tämä veneily täällä Saaristomerellä, niin yksi iso osa oli myöskin sitä, että me hankittiin tänne semmoinen hyvin tukeva, luotettava ja nopeakulkuinen vene, jolla voitiin sitten käydä eri puolilla katsomassa. Ja käytiinkin ihan Poria, Maarianhaminaa ja lähes Helsinkiä myöten tätä merialuetta läpi 10 vuosia aikana. Ja sitten sitä harrastusta on saanut nyt myöhemmin eläkepäivilläkin hoitaa oman veneen kanssa. Mutta se oli niin kuin tosi hieno juttu. Joo, mä muistan niitä Ahvenanmaan reissuja, kun tehtiin ja lyövettiinkin jossain joku postipäivät oli Ahvenanmaalla. Joo, itse asiassa me oltiin semmoisella lomalla lähes koko perhe. Ja siihen liittyi tämmöinen postisoututapahtuma, johon osallistui sitten. Me tultiin tällä postiveneellä tultiin sinne Ahvenanmaalle ja se oli siellä Ahvenanmaan länsipuolella Eckerössä tämä paikka, missä oli silloin niin sanottu postitalo, Venäjän vallan-aikana rakennettu postitalo ja siellä oli sitten tämmöistä kesätoimintaa postihenkilökunnalla ja mekin oltiin sitten parikin kertaa viikko siellä ja sillä tavalla, että sieltä on myös tosi kiva muistaa.
No rakenteluunkin sulla on kulunut aika monta tuntia elämän aikana. Joo, se on ollut semmoinen kiva vastapainoste työlle, että se oikeastaan se rakentelu alkoi siellä Ullan vanhempien teidän lasten Ukin Kuoringan mökillä. Ukia rakensi sinne Kuoringalle kotitilansa maille Kuoringajärven rannalle sen kesämökin. Se valmistui 69 vuonna ja me oltiin Ullan kanssa silloin just tavattu 69 vuoden alussa, niin kuin tuolla kerroin, ja sitten silloin kesällä vietettiin paljon aikaa siellä mökillä, kunnes lähdettiin Turkuun. Ja sitten kun te lapset synnyitte, niin joka kesä me matkustettiin sinne Turkuun, ja siellä sitten kun tarvittiin vähän lisätilaa, niin sitten alettiin rakentamaan sinne semmoista aittarakennusta. Ja siellähän me monena kesänä sitten vietettiin yötä ja tällä tavalla. Sitten tarvittiin vähän lisätilaa sinne mökille, niin sitten rakennettiin semmoinen saunarakennus sinne. Siihen tuli sitten semmoinen sauna ja tilava huone, jossa sitten voi olla niin kuin pukuhuoneena tai siinä yöpyä ja tällä tavalla. Sieltä ja sitten semmoinen venevajaa sinne rakennettiin kanssa ja rakentaminen oli tosi mukavaa. Et sitten kun Turussa ensimmäinen koti rakennettiin sinne Kärsämäkeen, niin sieltä Ristinpohjan mailta saatiin puut, kävin ne kaatamassa ja ajoin sieltä metsästä moottorikelkan kanssa niitä puita sinne tien viereen, jossa ne sahattiin ja sitten kuljetettiin sinne Turkuun. Niin. Että se oli mukavaa. Kuinka paljon sä olit siinä Kärsämäen kodin rakentamisessa niin kuin mukana? No, silloin mulla oli siellä niin kuin yksi kirvesmies ja minä olin sitten muuten siinä. Et siinä sai semmoista hyvää oppia kokeneelta kirvesmieheltä, että miten niitä erilaisia mittauksia tehdään ja sillä tavalla. Et sitten sen autotallihan mä tein sitten lähes yksin kokonaan, että sillä tavalla. Ja sitten myöhemmin vielä, kun tehtiin tämä meidän viimeinen talo sinne Ispoisiin, niin siinäkin mulla oli sitten timpuri mukana ja olin silloin niin tiukasti töissä kiinni, että se oli pakko sitten hoitaa näin. Mutta hyvin paljon oli siinäkin mukana ja sinnekin me kaadettiin puut sieltä Ristinpohjasta sitten ja sahautettiin niin siellä ja tehtiin sitten edelleen. Ja sitten tämä mökki viimeisenä, jossa sitten kaikista eniten olin itse. Että oli jonkun verran apua kyllä, mutta itse olin kaikissa vaiheissa mukana. Niin. Ja pari pientä puutalohuoneistoakin on tullut laitettu. Joo. Sasu ja Hanne opiskelu asunnot. Joo, sitten kyllä. Joo, että ei tämmöiselle harrastelijalle niin kuin tämä enempää tarvitse sitten. No aika paljon mahtuu jo. Mutta sitten metsätyöt, sä oot kertonut, että sä oot siellä Ristinpohjan metsissä tykännyt olla. Joo. Ullan isä eli mun Appelin kanssa me siellä tosi paljon kierrettiin ja hän tykkäsi siitä. Hän hankki sen siltä hänen vaimonsa kuolinpesältä tämän koko tilan. Siinäkin on oma värikäs historiansa, en mene siihen sen enempää. Mutta hän sen kovan kauppatyön vastapainona tykkäsi nimenomaan siitä metsähommasta. Ja sain olla siinä niin kuin mukana hyvin monessa ja sitten kun Allu ei enää terveydensä ja ikänsä puolesta jaksanut, niin sain jatkaa sitä työtä ja siellä tehtiin kaikenlaisia harvennuksia. Ullakin oli siellä mukana
kun tehtiin semmoista pystykarsintaa, puitten avauksia tuonne noin 5 metriin saakka karsittiin ja siinä olisi se etu, että niistä tuli tukkipuuta sitten aikanaan, kun ne oksat ei ollut siellä tavallaan enää haittana. Se paransi sitä puulaatua ja tavallaan sitten sen metsäarvoa kanssa myös kohensi. Se oli niin kuin tosi mielenkiintoinen vaihe. Joo. Mä muistan sen, että sä oot ollut kokouksissa, että niin kuin työn lisäksi sulla on ollut sitten tämmöisiä luottamustoimia myös ja muistan, että sä oot ollut jossain kokouksissa iltaisin. Joo, se oli semmoinen vaihe, kun olin vähän kiinnostunut politiikasta, ei nyt niin merkillisiä, että lautakunnissa olin ja kaupunginhallituksessakin yhtenä kautena, mutta sitten kaikkein semmoinen mielenkiintoisin luottamustehtävä oli Turun seudun veden hallituksen puheenjohtajuus. Muuten siinä yhtiön toiminnassa oli mukana lähes 20 vuotta ja siitä yli 10 vuotta sen yhtiön puheenjohtajana. Tällä hetkellä se Turun seudun vesi toimittaa vettä täällä Varsinais-Suomessa niin noin 300 000 ihmiselle ja se on tosi hyvää vettä. Mm. Sitä täällä Paraisillakin saadaan nauttia. Niin. Se tulee tänne Paraisille myös. Toki täällä mökillähän meillä on porakaivovesi, jota nyt voidaan muuten talousvetenä käyttää, mutta juomavetenä sitä ei oikein vielä ilman suoritusta voi käyttää. Sen takia me käydäänkin sitten Paraisilta hakemassa astioilla aina sitä maailman parasta vettä, joka on tekopohjavettä. Niin. No jonkun verran oli matkoja työn puolesta tietysti, mutta perheenäkin me tehtiin. Joo, perheen matkoja tehtiin ehkä semmoinen mielipainuvin matka on se meidän kodinvaihtomatka Amsterdamiin. Mikähän vuosi sinne mahtoi oikein ollakaan. 84. Aha, hyvä, että muistat sen, joo. Meillä oli silloin volkkari, semmoinen kohtuullisen tilava volkkari, Passatti. Se ei ollut varsinainen farmari, vaan semmoinen viistoperäauto, mutta siihen me koko perhe mahduttiin ja kun me lähdettiin sinne matkalle, niin kävin hankkimassa sinne katolle sellaisen kattoboksin. Siihen pakattiin tavaraa. Ja kun me sitten laivalla mentiin Ruotsiin yli ja lähdettiin siitä jatkamaan edelleen sinne Ruotsin ja Tanskan rajalle, niin siinä moottoritiellä yhtäkkiä huomaan peilissä, että mitä tavaroita tuolla lentää. Ja kävi ilmi, että se kattoboksin katto oli yhtäkkiä avautunut. Siinä oli joku tekninen vika. Ja ei muuta kuin moottoritiellä äkkiä tiesivuun ja kaikki tavarat saatiin pelastettua ja sitten oli sen verran jotain liinaa, että vedettiin se kiinni. Ja kun sitten palattiin takaisin sieltä, niin kävin siellä liikkeessä ja nehän tietysti oli kauhean pahoilla ja totesin, että siinä oli jotain vikaa siinä ja sain sitten puolta isomman sen tilalle, että se niin kuin hyvin korvattiin. Mutta jännä oli vielä tähän kattoboksiinkin liittyen, niin kun me mentiin sinne Amsterdamiin, niin meillä oli tämmöinen kodinvaihto. Eli meidän kotiin tuli se Amsterdamin perhe ja me mentiin heidän kotiin. Se oli aika tavalla keskellä sitä Amsterdamin kaupunkia. Niin tämä pariskunta sitten lähti ja sanoi, että muistakaa, että jätätte ovet auki autosta ja se kattoboksi kanssa auki. Että jos ne on kiinni, niin joku rikkoo ikkunan tai rikkoo sen. Mutta kun ne näkee, että siellä ei ole mitään, niin sitten saa olla rauhassa. Ja niinhän sitä kävi, että muutama päivä se oli se auton ovet oli auki, tietysti ei lukossa, mutta auki. Ja samoin se kattoboksi oli pikkusen rauhaa, siellä oli semmoinen kapula välissä. Ja sitten kun menin yhtenä päivänä siihen kauppaan, missä me asuttiin siinä talossa, tämän perheen asunnossa, niin kauppias kysyi, onko tuo teidän auto tuolla. Joo, että saatte panna nyt kattolukut kiinni ja ovet lukkoon sieltä. Että nyt on kaikki tähdessä. Siellä nimittäin ihan monessa paikassa näkyy, että auto seisoi kadun varressa ja siinä oli rikottu ikkuna ja lasisirpaleita oli siinä vieressä. Rikollisuus oli kovaa silloin siinä kaupungissa, mutta kiva matkahan se oli.
Mikä on sun kaukaisin matka, mitä sä oot tehnyt? Kyllä se oli se Kenian matka. Ja niin pitkää matkaa sitten päätin, että en enää tee, että en mihinkään ylimerien matkalle. Se ei niin kuin sopinut sitten mulle kuitenkaan. Se oli semmoinen, että yksi tuttava, joka siellä Keniassa perheineen oli yli 10 vuotta, niin kun he sitten kotiutuivat Suomeen takaisin, niin olin siinä heti alkuun hänen kanssa tekemisissä ja hänellä oli vaikeuksia löytää sitten työpaikkaa, niin yhdessä vähän katsottiin, että mitä voitaisiin keksiä ja keksittiinkin hänelle ihan hyvä tilanne siinä. Ja sitten vaan hän yksi kerta kysyi, että lähtisinkö hänen mukaan käymään siellä Keniassa ja niinhän me saatiin Ulan kanssa sovittua, että pääsin sille matkalle ja se oli tosi avartava matka kyllä. Että siellä savannilla käytiin ja nähtiin sitä alkuasukkaiden elämää ja tietysti se, kun siellä paikan päällä sen näkee oikein sen Nairobin slummin, mikä valtava alue se on ja missä olosuhteissa ihmiset joutuu elämään, niin kyllä sitä sai olla aika kiitollinen. Semmoinen tapaus erityisesti jäi mieleen, kun tämä Pauli oli siellä rakennuttanut sekä hyväntekeväisyysjärjestöjen että Amerikan muun muassa lähetystöjen osalta ja näin. Niin hän oli rakennuttanut muun muassa yhden tämmöisen terveyskeskussairaalakompleksin sinne lähelle Victoriajärveä. Ja me käytiin siellä ja sitten Pauli totesi vaan, että jos mä voisin mennä kierrokselle sinne terveyskeskusalueelle, niin hän käy hoitamassa jonkun asian vielä jonkun ihmisen kanssa. Ja niin hän sitten sieltä järjesti mulle oppaan sairaanhoitajan ja sairaanhoitaja ensimmäisenä vei mut synnytyssaliin. Siellä oli semmoinen aivan nuori tyttö, istui semmoisessa pesuvadissa, josta oli, se oli tämmöinen emaalipesuvadi. Sieltä oli fritkahdellut se emaali rikki ja siellä oli semmoisia mustia läskiä. Ja mä sitten heti sanoin, että mä en saa olla täällä, kun ei mulla olisi terveyspassia, en halua olla. Ja lähdettiin sitten saman tien melkein pois siitä ja jatkettiin sitä kierrosta. Ja sitten kun oltiin jonkun aikaa siellä ollut, niin sieltä tuli ihminen ja kysyi, että mikä minun etunimi on. Sanoin sitten, että Jaakko, niin hän sanoi, juu, tyttö syntyi, hänelle annetaan nimeksi Jaakko. Ja no sen verran tietysti, että sanoin, että no kun kerran kummi olen, niin tässä on kummilahja ja noin pienen summan rahaa. Se oli sille nuorelle tytölle, joka oli tämä synnyttäjä, niin se oli varmasti iso raha sitten kuitenkin, vaikka se oli pieni raha. Se oli kaikkein semmoinen mieliinpainavia. Niin. Joo. Pitäisi vielä mun lapsuuden kodin muistoista, niin tulee mieleen viikonloput ja radion tunnusmusiikki ja sitten teidän tekemät noi lihapullat tai lihapihvit. Joo, me kyllä Ulan kanssa vähän jaettiin sitä hommaa, että Ulla siinä sen pääasian. Mä jotakin osasin auttaa siinä ja ehkä jotakin tehdä nopeammin kuin Ulla, mutta Ulla kuitenkin hallitsi sen kokonaisuuden. Et me hyvin harvoinhan me päästiin niin sanotusti ravintolapöytiin. Silloin mun työaikana, kun joudun usein yöpymään Helsingissä ja siihen aikaan oli tapana, että hotelleista sai semmoisia ruokakuponkeja. Työnantajahan maksoi tietenkin sen mun yöpymisen, mutta näitä ruokakuponkeja kertyi ja niillä kupongeilla me sitten käytiin Turussa koko perhe syömässä useita kertoja. Se oli ihan mukavaa sillä tavalla. Jouluksihan me aina saatiin niin sinne Runosmäkeen kuin sitten Kärsämäkeen, niin saatiin sieltä Joensuusta Ullan isän kaupasta kiikku.
se Ullan äiti ja isä sen sitten lähetti meille aina. Iso, yli 10 kilon kinkku. Niin. Kyllä. No onko sulla vielä jotain haaveita tai toiveita, mitä sä niin kuin ajattelisit, että vielä olisi kiva toteuttaa? No oikeastaan ei mitään semmoista niin kuin sillä tavalla, että se on pakko tehdä. On saanut niin rikkaan elämän elää sekä vapaa-ajalla että työssä ja kotona, että en oikeastaan sillä tavalla niin kuin kaipaa mitään. Että hiukan vielä harrastelen maanpuolustustoimintaa sillä tavalla, että käyn kokouksissa. Mun työ postissa, se painottuu myöskin turvallisuuteen ja maanpuolustukseen, niin se antoi myös tosi monenlaista. Muun muassa kertausharjoitusten kautta, muun muassa niin kuin merisotaharjoituksissa olin 3 kertaa, melkein viikonpätkät ja siellä olin kipparina, kun merivoimien komentaja oli mukana. Että nämä on semmoisia mieliinpainuvia hetkiä, että joskus olen vähän ajatellut, että olisi kiva käydä tuolla Jungfrusäärin saarella, joka on tästä meidän mökistä semmoisen reilun 2 tunnin ajomatkan päässä, mutta ei sekään ole mitenkään niin välttämätöntä. Jos se tulee kohdalle, niin se tulee, mutta ei jää yhtään kaivamaan, jos ei. Siihen saareen liittyy monta asiaa. Niin. Että kaikkea on saanut niin kuin ihan sielunsa kyllyydestä kokeilla ja nauttia, että nyt voi ihan vaikka muistella vaan. Niin. Ei ole semmoista paloa. Niin. Ulkomaille en erityisesti kaipaa. Että riittää, että nyt tässä mökillä katselen. Mutta olipas ihana muistella. Niinpä kyllä monta asiaa jäi toteamatta. Niin. Sun syntymästäkään ei ehditty puhumaan, mutta palataan siihen sitten vähän myöhemmin. Niin, voidaan tehdä toinen haastattelu vielä. Kyllä. Ja mä muistan vielä muutamat lapsuuden semmoiset kertomukset, mitä sä meille iltasatuina aina kerroit näitä sun lapsuuden juttuja, niin ne voidaan vielä purkittaa jonain kertana. Joo, niitä täytyy vähän palauttaa mieleen. Monta asiaa karkaa sieltä mielestä. Joo. Kyllä. Mutta kiitos. Kiitos.